Arvoisat tiedotusvälineiden edustajat, hyvät tätä tilaisuutta suorien lähetysten kautta seuraavat katsojat. Oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa tähän hallituksen tiedotustilaisuuteen. Hallitus on hetki sitten hyväksynyt valtioneuvoston yleisistunnossa eduskunnalle annettavan valtioneuvoston tiedonannon yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja syrjimättömyyden edistämisestä. Ja tiedonantoa teille esittelevät tänään hallituksen johtonelikko, pääministeri Petteri Orpo, valtiovarainministeri Riikka Purra, opetusministeri Anna-Maja Henriksson ja maa- ja metsätalousministeri Sari Essayah. Ja kuulemme myös esittelypuheenvuoron tiedonantotyöryhmää vetäneen puheenjohtajan Risto Art, Joen valtiosihteeri. Hän esittelee myös pääkohdat ministerien puheenvuoron jälkeen. Ja sitten on toimittajien kysymysten vuoro, niitä voi tehdä täältä paikan päältä ja myös etäyhteyksien kautta. Ja meillä on tänään myös suomenkielinen viittomakielen tulkkaus täällä ja tulkkeina toimivat Katja Vongui ja Emilia Norppa. Siirrytään sitten puheenvuoroihin. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Kiitos. Arvoisat median edustajat, hyvät suomalaiset siellä ruutujen äärellä, kuulijat. Valtioneuvosto on tänään istunnossaan hyväksynyt tiedonannon yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja syrjimättömyyden edistämiseksi suomalaisessa yhteiskunnassa. Suomessa on tehty pitkäjänteistä työtä yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja syrjimättömyyden puolesta. Me olemme edelläkävijöitä. Tästä huolimatta rasismi on edelleen myös suomalaisen yhteiskunnan ongelma. Esimerkiksi työmarkkinoilla ja koulutuksessa on syrjiviä asenteita ja rakenteita, joita pitää muuttaa. Muutos edellyttää rehellistä keskustelua ja siitä kumpuavia toimia. Näihin toimiin hallitus ryhtyy määrätietoisesti. Rasismille ei tule antaa suomalaisessa yhteiskunnassa tilaa. Hallitus on jo ohjelmassaan sitoutunut edistämään demokratiaa, oikeusvaltiota ja ihmisoikeuksia. Hallitus on sitoutunut edistämään yhdenvertaisuutta, syrjimättömyyttä ja tekemään työtä rasismin torjumiseksi. Hallituksen jokainen ministeri irtisanoutuu rasismista ja sitoutuu omassa työskentelyssään aktiiviseen työhön rasismia vastaan niin Suomessa kuin kansainvälisesti. Tiedonannossa kirjataan useita toimia yhdenvertaisuuden edistämiseksi ja rasismin torjumiseksi. Monet toimista nojaavat hallitusohjelmaan, mutta mukana on myös uusia toimia. Tiedonanto täydentyy toimenpideohjelmalla. Hallitus sitoutuu tekemään työtä syrjinnän ja rasismin torjumiseksi koko vaalikauden. Työtä tehdään pääministerin ja valtioneuvoston kanslian johdolla. Valtioneuvoston kansliaan kootaan syrjinnän vastaista osaamista. Rasismi ei ole suomalaisessa yhteiskunnassa uusi ilmiö, eikä se ole yksin suomalaisen yhteiskunnan ongelma. Jos haluamme olla edelläkävijä ja poistaa yhteiskunnasta syrjinnän ja rasismin, se tehdään yhdessä. Toivon, että kaikki poliittiset puolueet ja suomalainen yhteiskunta laajasti ovat tässä työssä mukana. Vain yhdessä me voimme tässä onnistua. Suomen vahvuus on historiallisesti ollut, että olemme pienenä maana löytäneet yhteisen sävelen. On voitava keskustella vaikeistakin asioista. Sananvapauden toteutumisesta demokraattisen yhteiskunnan tärkeänä arvona on aina huolehdittu. Ministereillä, kansanedustajilla ja muilla poliittisilla toimijoilla on erityisen suuri vastuu paitsi yhteiskunnallisen keskusteluilmapiirin luomisesta, myös siinä, että kunnioitamme toinen toisiamme. Kärjistämisen ja vastakkainasettelun sijaan on etsittävä yhteistä suuntaa. Suomi on vakaa ja luotettava maa, vahva demokratia, itsenäinen oikeusvaltio, jossa jokaista tulee arvostaa tasavertaisena yhteiskunnan jäsenenä. Suomi on jatkossakin maa, jonne halutaan tulla tekemään työtä. Suomi on maa, jossa jokaisen pitää voida elää turvassa ja hyväksyttynä. Tätä Suomea hallitus on sitoutunut rakentamaan. Kiitos. Kiitoksia pääministeri ja hyvää päivää arvoisat median edustajat. Itse käytän lyhyessä puheenvuorossani nostan huomiota tästä prosessista, joka tässä on ollut taustalla. Eli kuten
hyvin tiedetään ja mediassa on kesän aikana raportoitu, niin prosessi on ollut melkoisen pitkä, mutta nyt se on saatu päätökseen. Valtioneuvoston istunnossa tehtiin äsken päätös tästä ja sitä ennen asia on täällä perussuomalaisten suunnalla käsitelty ryhmäkokouksessa tänään. Valtiosihteereistä koottu työryhmä on pääasiassa ollut tässä vastuussa ja muun muassa nämä laajat kuulemiset on toteutettu tässä ryhmässä. Sen lisäksi tähän prosessiin on kaikkia hallituksen ministereitä hyödynnetty. Meillä on ollut yhteisiä tapaamisia ja sen lisäksi sitten tällä nelikkoporukalla olemme kokoontuneet ja erityisesti tämän viimeisen silauksen olemme tehneet. Tämän tiedonannon tarkoitukset ja syyt, miksi se on tehty, näitä on toki aiemminkin jo käsitelty. Hallitus haluaa osoittaa tällä tiedonannolla, suorastaan alleviivata, missä se näiden asioiden suhteen seisoo. Toki näitä samoja seikkoja käsitellään hallitusohjelmassakin, mutta tässä halutaan tuoda ne vielä selvemmin esille. Vastaavasti useita toimenpiteitä ja linjauksia, joita hallitusohjelmassa kuvataan, niin tässä avataan tarkemmin. Näkisin itse, että ihminen, joka tämän tiedonannon lukee aidolla sydämellä ja mielellä, niin ei pitäisi jäädä näistä asioista pienintäkään epäselvyyttä. No sitten se toinen asia, kuten kaikki tietävät, niin tiedonanto on valmisteltu ja tämä prosessi tehty myös siksi, että sen on koettu olevan välttämätön hallituksen yhdessä pysymiselle. Ja toivon, että siinä me olemme nyt onnistuneet. Se, että näistä vaikeista asioista ja kaikille sangen raskaan kesän jälkeen niin hallitus pääsee keskittymään erityisesti niihin asioihin, joita varten se on muodostettu, niin on tietenkin kaikille tärkeää. Tämä ei tarkoita, etteikö lainsäädäntöhankkeita, budjettia, kansainvälisiä suhteita olisi edistetty tässä muutenkin, mutta totta kai se, että olemme saaneet tämän prosessin päätökseen, niin helpottaa kaikkien mahdollisuuksia keskittyä näihin muihinkin asioihin. Ja se on tietenkin tämän isänmaamme asioiden ja Suomen ongelmien korjaamisen kannalta ensiarvoisen tärkeää. Oikeastaan tästä itse sisällöstä niin ei sen enempää, se on kaikille jaettu ja siihen voi perehtyä. Siltä varmasti on mahdollista löytää erilaisia kohtia, joissa on selvästi tehty poliittisia kompromisseja, mutta itse haluan korostaa sitä, että niin minä kuin perussuomalaiset ja kaikki muut me olemme tämän tiedonannon takana kokonaisuudessaan. Lisäksi korostan vielä sitä, että nämä hyvät väestösuhteet, joita tiedonannossakin korostetaan, niin ne ovat aina ikään kuin molemminpuolisia. Eli niissä yhteiskunnassa kaikki väestöryhmät osallistuvat siihen oikeuksien ja velvollisuuksien kautta, että maassa on turvallista kaikilla ja hyvä olla. Vastaavasti yhdenvertaisuus, syrjimättömyys ja tasa-arvo totta kai pitää ymmärtää laajasti. Tässä tiedonannossa on lähinnä sivuttu muita ryhmiä ja erityisesti keskitytty tähän rasismiin. Mutta hallitusohjelmassa ja muuten tietenkin tässä kokonaisuudessa niin kyse on monenlaisista eri ryhmistä. Kiitoksia. Joo, hyvät tiedotusvälineiden edustajat ja kaikki, jotka seuraavat tätä lähetystä, bästa representanter för medierna och alla som följer med den här sändningen. Tämä päätös, jonka olemme valtioneuvostossa tänään tehneet, on historiallinen. Ensimmäistä kertaa valtioneuvosto antaa eduskunnalle tiedonannon yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja syrjimättömyyden edistämisestä. Ja se on iso asia. Tämä kesä on ollut meille raskas ja voidaan kai sanoa, että ajoittain jopa dramaattinen. Hallituksen puheenjohtaja Nelikko teki tiistaina 11. heinäkuuta todella tärkeän päätöksen antaa eduskunnalle tiedonanto, ja tässä se nyt on. RKP:n osalta on ollut myös kyse siitä, että pystymmekö osallistumaan
tämän hallituksen työskentelyyn tästä eteenpäin vai ei. Meille on ollut aivan keskeistä se, että voimme saada aikaiseksi uskottavan ja kunnianhimoisen tiedonannon rasismin ja syrjinnän vastaisista toimista, ja nyt meillä on sellainen. Tiedonanto on selkeä osoitus siitä, että hallitus ei hyväksy minkäänlaista rasismia. Hallitus ja sen kaikki ministerit sitoutuvat edistämään yhdenvertaisuutta ja syrjinnän vastaista toimintaa sekä aktiivisesti torjumaan rasismia. Rasismin torjuminen, niin kuin pääministeri tässä sanoi, se on meidän kaikkien yhteinen asiamme. Ja kaikilla ihmisillä on oikeus tuntea olonsa turvalliseksi, on oikeus tuntea, että heitä hyväksytään ja että meillä on yhdenvertainen yhteiskunta. No, tätä työtä meidän on tehtävä myös yhteiskunnallista ilmapiiriämme ajatellen. Ja sen takia on myös tärkeää, että tiedonannossa todetaan, että kaikilla ministereillä, kansanedustajilla ja oikeastaan voisi sanoa näin, politiikan osallistuvilla on erityinen vastuu yhteiskunnallisesta keskustelusta sekä siitä, miten kohtaamme ja kohtelemme toisiamme. Suomi on pitkään tehnyt työtä näiden tärkeiden arvojen, yhdenvertaisuuden, syrjimättömyyden ja tasa-arvon eteen. Ja nyt tätä työtä jatketaan ja vahvistetaan. Tämä tiedonanto luo pohjan tuleville toimenpiteille tällä kaudella, ja se on tiekartta nyt myös nyt jatkettavalle työlle. Tässä vaiheessa niin haluan myös todeta sen, että hiljaa hyvää tulee. Hosumalla ei ratkaista vaikeita asioita. Kärsivällisyyttä on vaadittu, mutta maltti on valttia. Sen olemme nyt myös nähneet. Ja lopuksi haluan kiittää tiedonantoa valmistellutta työryhmää. Haluan myös kiittää kollegoitani ja varsinkin pääministeriä, joka on joutunut vetämään tässä raskaan prosessin eteenpäin, mutta olemme päässeet päämäärämme ja yhteisesti olemme päässeet nyt tämän osalta maaliin. Ja tällä tavalla olemme pystyneet myös osoittamaan, että hallituksella on toimintakyky. Jag vill också passa på att på svenska konstatera det att dagens beslut i statsrådet är historiskt. För första gången har statsrådet gett ett meddelande som i praktiken handlar om motverkande av rasism. Det har varit en tung sommar för oss, stundvis till och med dramatisk. Regeringens partiordförandes beslut den 11 juli om att vi ska ge ett sådant här meddelande var oerhört viktigt. Och för Svenska folkpartiet har det också handlat i praktiken om vår fortsättning i regeringen. För oss var det otroligt viktigt att vi får ett trovärdigt dokument, ett dokument som alla ministrar förbinder sig till och som utgör vägkartan också för hur vi i Finland fortsätter det arbete som har pågått under många år tidigare och som nu får en konkret fortsättning genom det här meddelandet. Rasismen är vår gemensamma angelägenhet att bekämpa. Alla människor i Finland ska få känna sig trygga, accepterade och lika värda i vårt samhälle. Och det handlar också om att arbeta för ett gott samhällsklimat, och som ministrar, riksdagsledamöter och aktiva inom politiken så bär vi ett alldeles särskilt ansvar för samhällsdebatten och hur vi bemöter varandra och våra medmänniskor. Här finns många viktiga punkter i meddelandet och det kommer statssekreteraren att gå igenom, men jag vill i det här skedet bara avslutningsvis också tacka statsministern och mina kollegor Rika och Sari. Och jag vill också passa på att tacka arbetsgruppen med statssekreterarna och kanslicheferna som har gjort ett fantastiskt fint arbete. Kiitokset myös valtiosihteeri Artioelle. Ibland är det bra att skynda långsamt. Det har krävts tålamod och nu har vi ett resultat som jag som Svenska folkpartiets ordförande och som minister i denna regering också är mycket stolt över. Tack.
Arvoisat tiedotustilaisuutta seuraavat kansalaiset, hyvät tiedotusvälineiden edustajat. Haluan myöskin aivan aluksi esittää kiitokset tälle työryhmälle hyvästä työstä, samoin myöskin pääministerille tämän työn vetämisestä ja kollegapuheenjohtajille Anna-Maijalle ja Riikalle. Olemme yhdessä tehneet hyvää jälkeä. Kristillisdemokraateille ihmisten yhdenvertaisuus on kristillisen ihmiskuvan pohjalta arvojemme lähtökohta. Sen mukaan jokainen ihminen on ainutlaatuinen ja korvaamaton yksilö. Ihmisarvo, se perustuu ihmisen olemiseen, ei hänen tekoihinsa, kykyihinsä, syntyperäänsä tai muihin ominaisuuksiin. Me puolustamme ihmisoikeuksia sekä jokaisen ihmisen täyttä arvoa. Tältä pohjalta tähän tiedonantoon sitoutuminen on meille luontevaa. Lainsäädäntömme on hyvällä tasolla ja hallituksena voimme jatkaa työtä vahvalta pohjalta. Tutkimusten mukaan tänne erilaisista syistä muuttaneet ovat tyytyväisyydessä kansainvälisesti kärkisijoilla. Silti meillä on aihetta pyrkiä parempaan yhdessä. Tämä on hallituksen tehtävä, tämä on eduskunnan tehtävä, tämä on jokaisen suomalaisen tehtävä. Haasteemme ei ole lainsäädännössä, vaan siinä, miten se käytännössä toteutuu, siinä, miten me kohtelemme toinen toisiamme, lähimmäisiämme. Onko tämän päivän Suomessa jokaisella samanlaiset mahdollisuudet? Voiko jokainen kulkea kadulla rauhassa? Voiko jokaisen koulupäivä olla turvallinen? Onko jokaisella samanlaiset mahdollisuudet työntekoon? Näihin kysymyksiin ei ehkä olekaan niin helppoa aina löytää vastauksia. Kristillisdemokraatit puolustavat jokaisen oikeutta ilmaista vapaasti mielipiteensä ja vakaumuksensa. Uskonnon, omantunnon ja vakaumuksen vapaus on merkittävä ihmisoikeus ja suuri kansallinen rikkaus. Tiedonanto kiinnittää tähän huomiota nostamalla toimenpiteeksi muun muassa vihatekojen ehkäisemisen juutalaisia, muslimeja, kristittyjä ja muita uskontoryhmiä kohtaan. Hallitus myös kriminalisoi holokaustin kiellon. Meille tärkeänä muutoksena voidaan nostaa esille myös se, että vainojen uhrien muistopäivää aletaan viettää kansainvälisen käytännön mukaisesti, eli holokaustin uhrien muistopäivänä. Olemme aivan liian pieni kansa siihen, että joku suljetaan joukosta pois. Jakautunut kansakunta on heikko kansakunta. Me tarvitsemme kunnioittavaa keskusteluilmapiiriä. Yhteiskunnallinen luottamus on tärkeä ja varjeltava asia. Jos me menetämme luottamuksen, se heijastuu hyvinvoinnista kansantalouteen ja yhteiskuntarauhaan saakka. Toisia kunnioittava keskusteluilmapiiri luo uskoa tulevaisuuteen ja antaa myöskin rohkeutta luoda uutta. Kunnioittavassa ilmapiirissä, jossa jokainen ihminen on yhtä arvokas, koemme olevamme turvassa. Tämä luottamus on ollut pohjoismaisten yhteiskuntien vahva sidos, ja sen eteen haluamme tälläkin tiedonannolla työskennellä. Kiitos. Kiitos ministereille, ja tämän jälkeen valtiosihteeri Artjoki esittelee tiedonannon pääkohdat. Huikkaan tässä myös samalla, että itse tiedonanto ja siihen liittyvät tiedotusmateriaalit löytyvät valtioneuvoston verkkosivulta. Siellä on nyt jo luettavissa tiedote ja itse tiedonanto 3 kielellä, ja lisää materiaalia tulee, että sieltä löytyvät. Olkaa hyvä, valtiosihteeri. Niin, arvoisa pääministeri, hyvät ministerit, hyvät median edustajat, käyn tässä lyhyesti läpi tämän tiedonantoprosessin, sen sisällön, keskeiset linjaukset ja toimenpiteet muutaman kalvon kautta. Ehkä aloitetaan tästä asiasta, jota ministerit jo hieman sivusivatkin. Tätä on valmistettu valtiosihteeri ja keskeisten kansliapäälliköiden toimesta työryhmässä. Olemme kuulleet elokuun aikana yli 100 tahoa, erilaisia valtuutettuja, kansalaisjärjestöjä, uskontokuntien edustajia, ympäristöjärjestöjä, työmarkkinajärjestöjä tämän asian tiimolta ja saaneet erittäin hyödyllistä palautetta heille. Me tässä täsmennetään hallitusohjelmassa olevia linjauksia ja kirjauksia, ja kuten jo todettu, tämän tiedonannon päähuomio on rasismin torjunnassa. Se oli linjaus, jonka teimme työryhmässä jo hyvin aikaisessa vaiheessa. Ja tämä työ jatkuu, eli hallitus
jatkaa työskentelyä, jatkamme Yhdenvertainen Suomi -toimintaohjelman jatkoa hallitusohjelman pohjalta ja pääministeri ottaa tässä jatkotyössä keskeisen vastuun. Sitten sisällyksestä. Tällaiset tiedonannot on perinteisesti hyvin lyhyitä, näitä ei ole hallitukset kovin paljon tehnyt, eli tämä on yhteensä noin 6-7 sivua, kuten tiedonannot yleensä ovat olleet. Siinä käsitellään lainsäädäntöä ja sen palautteen perusteella, jonka olemme saaneet kuulemisissa ja virkamieskunnalta, joka on hyvin meidän näistä asioista vastaan virkamieskunta huolimatta kesälomista on hyvin vahvasti kontribuoinut tähän työhön, niin lainsäädäntö on hyvällä tasolla. Käymme läpi myös EU-politiikan kansainvälisen työn, jossa jatkamme pitkäaikaisen linjallaan, kuten kansainvälisessä politiikassa on järkevää tehdä. Tässä käydään läpi hallituksen linja, hallitusohjelma, miten tämä liittyy, toimenpiteet siihen. Ja toki tämä pohjautuu ja käymme sen läpi, miten hyödynnämme edellisen hallituksen Yhdenvertainen Suomi -toimintaohjelmaa, joka on siellä pohjalla myös edellisten hallituksen toimet. Ja lopuksi käymme läpi ne toimet, joita hallitus aikoo tehdä. Keskeisiä linjauksia ovat, että hallitus on sitoutunut edistämään eri ryhmien yksilöiden yhdenvertaisuutta. Syrjintää ei voi hyväksyä. Tästä on selkeät kirjaukset. Rasismille ei tule antaa Suomessa tilaa. Ja hallitus työskentelee tasa-arvo- ja syrjimättömyyden eteen hallitusohjelmaan kirjattujen periaatteiden mukaisesti. Hallitusohjelman mukaisesti pyritään myös nostamaan kaikkien väestöryhmien työllisyyttä. Uudistamme työmarkkinoita, uudistetaan kannustinloukkuja. Nämä käydään lävitse. Tämä linjaus löytyy sieltä. Tässä todetaan, että työ on osa onnistunutta kotoutumista. Täällä on 5 koria sitten toimien osalta, eli kaiken kaikkiaan 23 toimenpidettä, jotka on laitettu erityyppisiin koreihin vähän liittyen siitä, keneen nämä kohdistuvat, ketkä niistä ovat vastuussa. Ensimmäinen kori on yhteiskunnallinen ilmapiiri, keskustelu, hyvät väestösuhteet. Ja nämä korit on ehkä osittain myös rakennettu sen pohjalta, millaisen arvostelun, millaisen arvioinnin tämä edellisen hallituksen ohjelma sai. Sehän julkaistiin eilen ja se on kaikkien luettavissa. Ja yksi on keskeinen, siellä on hyvät väestösuhteet. Ja tämän edistämiseksi esimerkiksi pääministeri ryhtyy käymään vuosittain pyöreän pöydän keskustelua näistä teemoista. Pääministeri tulee johtamaan tätä keskustelua. Toinen seikka, mistä saimme kuulemissakin paljon positiivista palautetta, on nämä etnisten suhteiden neuvottelukunnat sekä valtakunnan tason että alueelliset. Niitä kuultavat pitivät erittäin tärkeänä ja toivovat, että niitä käytettäisiin niin kuin entistä tehokkaammin ja tähän tulemme kiinnittämään huomiota. Toinen keskeinen kori on kasvatus- ja koulutusjärjestelmä, kulttuuri- ja liikuntapolitiikka. Ja siellä esimerkiksi niin kuin yksi toimenpide muiden joukossa on maahanmuuttajataustaisten lasten osallistuminen varhaiskasvatukseen, joka on myös tehokas tapa saada kaikki mukaan yhteiseen tekemiseen, tässä tapauksessa varhaiskasvatukseen. Työelämä, siellä olevat rakenteet, siellä on yksi kirjaus, toimenpide, jossa edistetään maahanmuuttajanaisten siirtymistä työmarkkinoille, eli tätä kotoutumista työn kautta agendaa viedään eteenpäin. Sitten on 4. kori, lainsäädäntö- ja selvityshankkeet, vihatekojen ehkäisy, juutalaisia, muslimeja, kristittyjä, eri uskontoryhmiä kohtaan. Ja tässä on myös se, minkä ministeri Essayah jo totesi, tämä holokaustin kiellon kriminalisointi. Sitten on myös hallitusohjelmasta löytyvä työntekijöiden ja hyväksikäytön rangaistuksia kiristetään ja tehostetaan valvontaa, jotta tässä maassa olevia ihmisiä ei hyväksikäytetä työelämässä ja ei esimerkiksi hyödynnetä heidän heikompaa kielitaitoaan. Sitten on joukko valtioneuvoston omia toimenpiteitä, eli hallitus käsittelee vuosittain ihmisvalvontaelinten suositukset
ratkaisut, päätelmät ja päättää toimenpiteistä. Tämä on asia, mitä aikaisemmin ei ole tehty, eli nyt se kansainvälinen viitekehys, johon olemme sitoutuneet, viedään hallituksen käsiteltäväksi ja siellä ministerit käyvät ne suositukset lävitse ja sitten päättävät, mihin niiden pohjalta ryhdytään. Valtioneuvoston rekrytoinnissa myös kiinnitämme entistä enemmän huomiota monimuotoisuuteen. Tässä esimerkkejä näistä toimenpiteistä. Kaikki toimenpiteet löytyvät sieltä hallituksen tiedonannosta ja korostan, että ne ovat esimerkkejä. Hallitus tulee jatkamaan tätä työskentelyä ja teemme tämän toimintaohjelman, josta jo aikaisemmin puhutaan, jolle sitten identifioidaan muita mahdollisia toimenpiteitä eri yhteistyökumppaneiden kanssa. Kiitos. Kiitos kaikille ja mennään sitten kysymyksiin. Ja tosiaan täältä paikan päältä kertokaa ystävällisesti nimenne ja siirtykää sitten mikrofonin eteen, kun saatte puheenvuoron. Aloitetaan Jyrki Hara, Yleisradio, ole hyvä. Sieltä joo, kiitos. Jyrki Hara Yleisradiosta. No, olisin kysynyt oikeastaan tästä nyt jo otsikoihin nousseesta aikeesta kriminalisoida holokaustin kieltäminen. Kysyisin niin, että kun ilmeisesti natsilipun kieltäminen oli jotenkin juridisesti täysin mahdotonta, niin onko tämä holokaustin kieltämisen kriminalisointi verrattomasti juridisesti yksinkertaisempaa? Miksi siihen halutaan ryhtyä? Onko Artjoki? Tämä on asia, josta on olemassa myös kansainvälistä säätelyä, EU-säätelyä tämän holokaustin osalta, ja siinä teemme sen, mitä nämä sitoumukset, joita Suomella on, niin meitä edellyttävät tekevän. Eli tämä holokaustin kielto on sellainen, mistä olemme saaneet palautetta. Sitten nämä tunnukset, kommunismin ja natsilipputunnukset, niiden kieltäminen selvitetään. Se on juridisesti haastavaa ja sitä selvitystä ei kyetty tämän aikataulun puitteissa tekemään, joten siihen kysymykseen palataan sitten myöhemmin, kun meillä on pätevä juridinen selvitys niistä asioista. Seuraava sitten mennään järjestöön sieltä. Mika Lehto, Ilta-Sanomat, ole hyvä, ja seuraava Ilta-Lehti sitten vierestä. Nyt kun tiedonanto on valmis, Purralta kysyisin, että miten käytännössä perussuomalaiset sitoutuu rasismin vastustamiseen, ja puheenjohtaja Henrikssonilta sitä, että nyt kun paperi on valmis, niin mikä hallituksessa muuttuu ja perussuomalaisissa? Kiitoksia. Kuten sanoin puheenvuorossani, niin me olemme sitoutuneita tähän tiedonantoon ja siinä oleviin teksteihin. Se on päivänselvää. Tämä ei ole perussuomalaisten syrjintäohjelma eikä perussuomalaisten muuttamisohjelma, vaan hallituksen yhteinen tiedonanto tasa-arvosta ja näistä muista asioista. Ja otamme siinä voimakkaasti kantaa rasismia vastaan. Ja kuten aiemmin olen jo puheenvuorossani kertonut, niin meille tämä asia on selvä hallitusohjelman puitteissa. Se on selvä meille ylipäätänsä siinä, että me olemme demokraattinen puolue, joka toimii kaikkien parlamentaaristen sääntöjen mukaisesti. Tämä on päivänselvää ja nyt sitä koko hallituksen osalta on tässä tiedonannossa alleviivattu. Mutta jos sen sijaan ajatellaan, että perussuomalaiset muuttaisi esimerkiksi niitä poliittisia kantoja, joita meillä on, tai tavoitteita, niin tällä työllä ei ole siihen pyritty. Tämä on tärkeä tiedonanto, ja niin kuin puheenjohtaja Purra tässä nosti myös esille, niin tämä on hallituksen tiedonanto, ja se näyttää sen, että mikä on Suomen hallituksen tahtotila, mikä on se viesti myös, mikä menee Suomesta ulos. Mielestäni se on äärimmäisen selkeä viesti, ja se on se, että Suomen hallitus ei suvaitse rasismia, ja meillä on edessämme työtä rasismin kitkemiseksi, ja tähän työhön kaikki hallituspuolueet ovat sitoutuneet. Se on tärkeä tiedonanto meille kaikille, varmasti vähän eri tavalla. RKP:lle tämä on osoitus myös siitä, että myös tästä asiasta, joka ei ole ollut helppo, varmasti kaikki voimme sen todeta, niin olemme kuitenkin niin kuin pystyneet pääsemään eteenpäin, olemme pystyneet näyttämään,
että myös vaikeassa tilanteessa hallitus kykenee löytämään yhteisen sävelen. Ja sen takia niin mielestäni tämä on osoitus myös siitä, että RKP:ssä nähdään, että tämä hallitus on toimintakykyinen, ja se on varsin tärkeä asia. Mä voisin tässä yhteydessä käyttää vielä puheenvuoron liittyen kokonaisuuteen ja prosessiinkin. Siis tämä on hallituksen yhteinen linja. Tämä on kaikkien hallituspuolueiden yhteinen linjapaperi. Kaikki eduskuntaryhmät ovat tähän sitoutuneet ja hyväksyneet sen. Ja tämä on todella iso asia. Se on vastaus siihen yhteiskunnalliseen keskusteluun, mitä käytiin. Tämä prosessi on tuonut sen tullessaan, että me ollaan istuttu alas ja ratkottu näitä ongelmia. Ja mä suosittelen yhteiskunnassa laajemminkin, että kun nämä asiat nostetaan päivävaloon ja pöydälle, ja aletaan yhdessä etsimään ratkaisuja ja puhumaan niitä, niin ne löytyy ne ratkaisut. Me ollaan löydetty 4 hallituspuolueen kesken ratkaisut asioihin, joista puhuminenkin oli vaikeaa vielä heinäkuun aikana puolella. Ja me ollaan sitouduttu tähän. Ja se antaa niin selvän, vahvan viestin siitä, että hallitus on sitoutunut tähän yhdenvertaisuuden edistämiseen, rasismin kitkemiseen, tasa-arvon edistämiseen. Hallitus on. Ja tämä on viesti eduskunnalle, jolle me esitellään tämä ensi viikolla. Tämä on viesti suomalaisille ja Suomesta ulos. Että Suomi ei muutu. Päinvastoin me teemme vielä enemmän yhdessä näiden asioiden, näiden vastenmielistenkin ilmiöiden kitkemiseksi. Ja tämä on viesti niille Suomessa asuville, muualta tulleille, muualla syntyneille, eri taustaa oleville, vähemmistöille tai ryhmille. Että he voivat elää Suomessa turvallista elämää. Luottaa siihen, että Suomi ei ole muuttumassa, vaan että me jatkossakin rakennetaan Suomesta parempaa ja yhdenvertaisempaa Suomea. Tämä on meidän vahva viesti. Mä olen todella tyytyväinen, että me pystyttiin tekemään tämä. Ja kiitän myöskin tässä yhteydessä kollegoita Riikka, Anna ja Saria sekä työryhmää, joka teki pohjatyötä. Ja prosessista vielä se, että tämä meni aivan aikataulussa. Tänään meidän pitikin tehdä päätös, ensi viikolla eduskunta aloittaa, sitten käydään keskustelu. Me käytimme hyvin tämän ajan hyväksi. Me saatiin niin vahva paperi, että sen takana on hyvä olla ja mä uskon ja toivon, että suomalaiset voi olla siitä tyytyväisiä. Kiitos pääministeri. Sitten Iltalehti, Koskinen, ole hyvä. Tässä on aika paljon kuvattu tätä prosessia ja tahtotilaa, niin kysymys erityisesti pääministeri Orpolle ja valtiovarainministeri Purralle, että miten hallitus näkee sen, että mitkä ovat aidot mahdollisuudet vaikuttaa tähän asiaan käytännössä? Siis ihan rasismiin. Tässä suomalaisessa arkielämässä. Jos aloitan, niin kuin todettua täällä, että rasismi ei ole uusi ilmiö Suomessa, eikä maailmallakaan. Ja Suomessa on useiden vaalikausien, hallituskausien, vuosikymmenten läpi on tehty työtä tasa-arvon edistämiseksi ja rasismin kitkemiseksi. Meillä on yhteiskunnassa valmiina toimintatapoja. Meillä on lainsäädäntöä, joka tulee joko kansainvälisestä tai kotimaista, joka on kunnossa, joka pyrkii yhdenvertaisen syrjimättömän yhteiskunnan rakentamiseen. Niin me vaan vahvistamme, konkretisoimme sitä, että miten sitä työtä ohjataan, koordinoidaan, valvotaan, resurssoidaan, tehdään enemmän. Tästä on kyse. Ja se, että se kootaan valtioneuvoston kanslian pääministerialaisuuteen, alleviivaa sitä, että kuinka vakavasti me otamme tämän, kuinka vakavasti minä otan tämän kysymyksen. Me tullaan työskentelemään tämän asian parissa tiiviisti. Mutta voiko hallitus käytännössä vaikuttaa tähän asiaan? Jos näin ajattelisi, ettei voi, niin sittenhän tämä olisi turhaa. Eli me ajattelemme, että kyllä voi. Nämä lähtee siitä, miten me toimimme, millaista lainsäädäntöä me tehdään, millaista Suomea me rakennetaan, millaisia puitteita ja sääntöjä me luomme yhteiskuntaan, jotta syrjinnästä päästään, jotta tasa-arvo Suomessa, suomalaisessa yhteiskunnassa etenee. On kyse sitten työelämän tasa-arvosta tai koulutuksesta tai mistä tahansa yhteiskunnan osa-alueesta, jotka on käyty tässä läpi. Sieltä ne lähtee. Kyllä voi vaikuttaa. Tiedonanto ensi keskiviikkona käsitellään eduskunnassa, niin mikä sen jälkeen Suomessa muuttuu?
Jos vastaan tähän ensimmäiseen kysymykseen aluksi, niin tässä kesän aikana, kun tätä keskustelua on yhteiskunnassa ja mediassa kovasti käyty, niin sitä on käyty hieman mustien pilvien alla sikäli, että monesti on saanut ymmärtää niin, että meillä on aivan suunnattoman suuria ongelmia Suomessa. Mutta sehän ei pidä paikkaansa, ei paitsi meidän lainsäädäntömme puolesta, jota tässä tiedonannossa kuvataan, niin erilaiset selvitykset toki saavat erilaisia tuloksia, mutta nostan mielelläni esille esimerkiksi, että meillä keskimäärin maahanmuuttajaväestö on hyvinkin onnellista ja tyytyväistä elämäänsä, ja toisaalta OECD-maiden sisällä Suomi on tehnyt hyvin paljon esimerkiksi kotoutumiseen ja syrjinnän vastaisuuteen ja yhdenvertaisuuden edistämiseen liittyviä toimia. Se, minkä verran Suomessa koetaan rasismia, niin tietenkin kaikki on huono asia, mutta tästäkin on hyvin erilaisia tuloksia. Tämä nyt lähtökohdaksi tähän. On aivan totta, että tällaiset ongelmat, sikäli kun ne liittyvät ihmisten välisiin suhteisiin ja muuhun, ne on hyvin vaikeita tietenkin ylätasolta ratkaista, kuten toimittaja tunnisti. Mutta toisaalta sellaiset asiat, jotka ovat hallituksen omissa käsissä, kuten meidän lainsäädäntömme, niin totta kai siinä voidaan tehdä asioita. Jos meidän työmarkkinoilla esimerkiksi on sellaisia toimintatapoja, jotka aiheuttavat syrjintää, joko tahallista tai tahatonta, ei pelkästään etniseen taustaan tai maahanmuuttajataustaan liittyen, vaan esimerkiksi ikään liittyen, niin totta kai hallituksella on hallussaan mahdollisuuksia tähän puuttua. Ja niitä juuri tässä tiedonannossa käsitellään. Kiitos ja sitten täältä, ole hyvä. Hej, Carina Holmberg, Sveriges Radio. Rika Pora, jag ber om ursäkt, men min finska är urusel. Men däremot vet jag att du pratar bra svenska. Du kan tala svenska och jag svarar på finska eller på engelska, om det är bättre. Okej, jag skulle uppskatta om du svarade på svenska. Men min fråga till dig är den här skrivningen i det här dokumentet. Hur väl överensstämmer det med den debatt och förmåga som Sannfinländarna vill kunna ha när det gäller att diskutera invandringen och den problematiken som finns kring det? As I said a moment ago, this paper is not focused on my party's aims or our policy suggestions. This is a paper of the whole government towards these issues mentioned here. It's not a paper against my party. It's a paper for these important issues that are discussed in this paper. En fråga till. Det har ju funnits en del splittring i Svenska Folkpartiet och en kritik mot ditt parti och era ledamöter. Vad tänker du om den kritiken? Well, in politics there are quite many kinds of critique, and we don't agree on every issue, and we are not going to do that even after this process. But we are the government, we are the government parties, and we have a shared aim of pursuing these policies we have in our written government program. Ja seuraava kysymys, Susanna Jinman, HVL, ole hyvä. Olisin kysynyt tästä vihapuheesta. Nyt me ei ole saatu mitään papereita, vaan katsottu sen jälkeen, kun aloititte, niin yritetty poimia sieltä asioita, ja se on vähän vaikeaa, niin sen takia kysyn ihan eksplisiittisesti nyt tästä vihapuheesta, että mä löysin vain semmoisia kohtia, jotka viittasivat EUn eri neuvoihin tai ohjeisiin. Onko tässä paperissa jotain, joka puuttuu vihapuheeseen Suomessa, ja mitkä ne ovat? Ja sitten vielä vähän jatkan tätä Mika Koskisen kysymystä, että miten nyt ne ihmiset, jotka kokee usein rasismia eri tavoin, miten tämä muuttaa heidän elämänsä nyt ihan niin kuin arjessa, bussissa ja niin edelleen? Jos mä vastaan tähän jälkimmäiseen kysymykseen ja valtiosihteeri Artjoki tähän vihapuhe määritelmään, miten se on sinne kirjattu. Se ensimmäinen viesti näille
ihmisille, jotka kokevat rasismia, on se, että Suomen hallitus on sitoutunut tekemään politiikkaa, että Suomi ei muutu rasistisemmaksi maaksi, vaan päinvastoin me tulemme tekemään kaikkemme tämän hyvän ohjelman mukaisesti ja muutoin yhteiskunnassa, että siellä ihminen voi kokea olonsa turvalliseksi, tervetulleeksi, osaksi suomalaista yhteiskuntaa. Se on ensimmäinen viesti, että Suomi ei ole muuttumassa huonompaan suuntaan, vaan pyritään parempaan. Sitten toinen asia on se, että toivon, että mahdollisimman moni lukee tämän ohjelman. Se on tehty parhaalla asiantuntemuksella, niin kuin todettu. 100 asiantuntijaa, pohjalla edellisen hallituksen ja sitä edeltävien hallitusten laaja työ rasismin kitkemiseksi. Niin kun tämän ohjelman lukee ja näkee sen monipuolisuuden, miten puhutaan nuorisosta, kulttuurista, liikunnasta, työelämästä, rekrytoinneista, niin monella tavalla lähestytään tätä asiaa, että minusta tämä on juuri sitä työtä, mitä meidän pitää tehdä. Ja mä toivon todella, että tämä ihminen siellä joukkoliikenteessä tai lapsi koulussa, joka on joutunut kokemaan rasismia, että hänen elämänsä tulee paremmaksi. Siihen tällä tähdätään. Valtiosihteeri, olkaa hyvä. Niin, arvoisa pääministeri, tämä vihapuhe on asia, joka on mukana tiedonannossa. Se on kansainvälisessä yhteydessä hyvin selkeä termi ja kansainväliset järjestöt käyttävät sitä antaessaan suosituksia ja siitähän on Euroopan neuvoston ministerikomitean määritelmäkin, mutta jos mitä olemme yrittäneet tehdä tässä tiedonannossa, käyttää termejä, jotka ovat ei spesialisteille, vaan kaikille kansalaisille, ja vihapuheen moni ymmärtää puheeksi. Ja jos katsotaan Euroopan neuvoston ministerikomitean määritelmää, niin siellä todetaan, että vihapuhetta ovat kaikki ilmaisumuodot, jotka levittävät vihaa, vainoa, väkivaltaa, syrjintää. Ja siksi hallitus edistää toimintatapoja, jotka puuttuvat vihaan, vainoon, väkivaltaan, syrjintään. Ja se on viesti, mikä on selkeä ja kaikkien ymmärrettävissä ilman pitkää uraa syrjimättömyysasioiden parissa. Kohta 6 toimenpiteissä. Ja sitten STT seuraavaksi, olkaa hyvä. Kiitos. Eli Viivi Salminen STT:stä. Olisin nyt kysynyt sitä, että tässä on sanottu, että tämä prosessi on ollut vaikea ja raskas. Niin minkä takia tämä prosessi on ollut vaikea ja raskas, ja mitkä on siellä ne asiat, jotka ovat olleet kaikkein vaikeimpia? No jos taas aloitan, niin en nyt tiedä. Siis tämä aihe on erittäin vaikea. Siis rasismi suomalaisessa yhteiskunnassa. Aihe on vaikea, ja se tekee tämän aiheen käsittelystä vielä ja siinä oikeiden keinojen löytämisestä, yhteisen näkemyksen rakentamisesta, niin se on ollut, ei tämä niin poikkeuksellisen vaikea ole, mutta se on ollut iso prosessi. Ja kun tämä nyt on sattunut vielä tähän lomakauteen, mikä meillä oli kesällä, niin totta kai se vaikutti, kun ihmiset eivät fyysisesti pystynyt samalla tavalla kokoustamaan ja kohtaamaan, käymään keskusteluja. Mutta kuitenkin mentiin koko ajan eteenpäin suunnitelman mukaisesti. En osaa sanoa, että oliko joku erityisen vaikea kohta, vaan se kokonaisuus, joka on tiivistynyt 23 toimenpiteeseen, niistä sopimiseen, niiden arviointiin, mietitty sitä, että miten tämä resurssoidaan, tai mehän resurssoidaan tämä kaikki tarvittava määräraha näille toimenpiteille osoitetaan, niin näin tämä on syntynyt. Ei tässä mitään niin kuin valtavaa draamaa ollut, valtavan kokoinen iso asia, joka puristettiin kuitenkin suhteellisen lyhyessä ajassa yhteiseksi näkemykseksi. Lähtökohdat ei ollut ihan helpot, kun kaikki muistaa, millainen oli keskustelu tuossa kesemmällä. Voisiko Purra ja Henriksson vielä avata? Että... Niin, luulen, että mediassa on ollut tässä kesän aikana satoja ja satoja analyysejä siitä, missä tilanteessa hallitus on, niin eihän se helppoa ole ollut. Te olette itse tunnistaneet sen omissa analyyseissanne. Kyllä kesä on ollut vaikea, ehkä
erilaisista syistä eri ihmisille tai ryhmille, mutta nyt on hyvä keskittyä siihen, että olemme nyt tässä tilanteessa ja toivottavasti saamme työrauhan. Mutta mitkä oli siis niitä vaikeimpia asioita ja miksi tämä ylipäätään oli vaikeaa, tämän tiedonannon tekeminen? Ei niitä ole pakko keksiä. Hyvä. Mennään eteenpäin. Me otetaan vaihteeksi täältä linjoilta maaseudun tulevaisuus. Joonas Immonen on jo hetken aikaa odottanut. Oletko valmiina, Joonas? Kysymys sinne sinulle. Ole hyvä. Kyllä. Joonas Immonen, maaseudun tulevaisuus. Kysymys erityisesti valtiovarainministeri Riikka Purralle. Teidän perussuomalaisten eduskuntaryhmän ryhmänjohtaja Jani Mäkelä tuossa muutama viikko sitten totesi, että tällä tiedonannolla pyritään ratkaisemaan ongelmaa, jota ei ole hänen mielestään olemassa. Niin onko teidän mielestänne rasismi Suomessa ongelma? Ja millaista viestiä olette saaneet perussuomalaisten kenttäväältä liittyen tähän rasismikeskusteluun ja tiedonannon valmisteluun? Kiitos. Tuossa juuri muutama puheenvuoro sitten kuvasin tätä rasismin tilaa Suomessa ja yritin tehdä sen viittaamalla johonkin muuhun kuin omiin mielipiteisiini tai ajatuksiini, vaan siihen, mitä tietoa meillä on. Ja tässä tiedonantoprosessissa muun muassa tämä kuulemiskierros on tehty juuri siksi, että eri tahot, jotka katsovat asioita ehkä eri tavoin, jotkut katsovat samoin tavoin, niin käsittelevät tätä ongelmaa. Meillä on Suomessa hyvin paljon erilaisia ongelmia, joita tämä hallitus pyrkii ratkaisemaan, ja tämä oli akuutti tilanne, johon me olemme reagoineet tällä tavalla. Ja ei voi olla korostamatta sitä, että 4 puoluetta on tässä mukana, ja me olemme sitoutuneet tähän. Ja sitten Markku Huusko, Uusi Suomi, ole hyvä. Joo, tässä jo vihapuhetta äsken sivuttiin. Tässä toimenpideohjelmassa on kohta 18, jossa sanotaan, että ehkäistään vihatekoja juutalaisia, muslimeja, kristittyjä ja muita uskontoryhmiä kohtaan. Niin voisitteko tarkentaa sitä, että mitä tällä kohdalla tarkemmin tarkoitetaan? Ja sitä kysyisin useammaltakin teiltä ministeriltä. Otetaan nyt kuitenkin ensin valtiosihteerin. Juutalaiset on uskontokunta, johon on kohdistunut Suomessakin erityyppisiä toimenpiteitä heidän uskonnon harjoittamispaikkojaan kohtaan. Ja se on asia, mihin on jo reagoitu ja tullaan reagoimaan, jotta he voivat kokea olonsa turvallisiksi Suomessa ja harjoittaa omaa uskontoaan. Ja se on ollut vihatekoja erityyppisiä, jota on suuntautunut, en mene yksityiskohtiin niiden osalta. Tarkoittaako tämä jotain lainsäädäntöhankkeita? Siis vihateot uskontokuntia kohtaan, kuten valtiosihteeri tässä kuvasi, esimerkiksi Suomessa juutalaiseen yhdyskuntaan ja heidän seurakuntatiloihinsa on kohdistunut vihatekoja, ymmärtääkseni myös muiden muslimien rukoushuoneiden ympäristöön. Vastaavasti kristityt taitavat olla maailmanlaajuisesti edelleen se vainotuin ryhmä. Totta kai täällä on tällainen huomio siitä, että näin toimitaan ja pyrimme tätä välttämään. Suomessa ei ehkä tässä keskustelussa ole päästy niin pitkälle kuin naapurimaa Ruotsissa, joissa erityisesti juutalaisiin kohdistuvat vihateot ovat voimakkaasti kasvaneet viime vuosina. Tästä jos jatkaa, niin siis, kuten tässä todettu, niin uskontokuntiin ja uskonnon harjoittamiseen paikkoihin on kohdistunut vihatekoja, ilkivaltaa ja niin edelleen. Ja se esimerkiksi kertoo, että kun meidän viranomaiset toimii koko ajan ehkäistäkseen näitä, että esimerkiksi sisäministeriajasta muistan, miten juutalaisen seurakunnan kanssa käytiin jatkuvaa keskustelua siitä, että mikä turvallisuustilanteesta ja mahdollisista turvallisuustarpeista. Eli tätä Suomessa tehdään, mutta me halutaan alleviivata ja korostaa sitä, että me haluamme taata turvallisuuden riippumatta siitä, mikä uskontokunta on. Joo, tämä asia on todella tärkeä ja voin ehkä myös todeta sen, että kun Euroopan unionissa keskustelee kollegoiden kanssa, niin
niin tulee esille se, että juutalaisiin kohdistuu paljon vihatekoja ympäri Eurooppaa ja Suomessa ehkä tämä keskustelu ei ole ollut niin pinnalla, mutta meidän on syytä myös huolehtia siitä, että jokainen saa harjoittaa sitä omaa uskontoa turvallisesti ja että ollaan ennaltaehkäisemässä tällaisia tekoja, jotka kohdistuu uskonnollisiin yhdyskuntiin, ihmisiin, jotka harjoittavat omaa uskontoa, riippumatta siitä, että onko kyse juutalaisista, muslimeista, kristityistä tai muista. Mutta varsinkin juutalaiset ovat olleet Euroopassa hyvin vainottuja ja ylipäänsä maailmassa, ja sen takia tähän kiinnitetään myös tässä erityistä huomiota. Haluaisin myös tuoda esille sen, että kun puhutaan rasismista, niin se on todella niin, että se on vakava asia. Ja kyllä tiedän senkin, että meillä on itsellämme vähemmistökansa, Euroopan ainoa alkuperäiskansa, eli saamelaiset, jotka myös ovat kärsineet siitä. Ja sen takia niin tässä tiedonannossa on myös esimerkiksi nostettu esille se, että tämä saamelaisten sovintokomission työ jatketaan vuoteen 2025 ja että saamelaiskäräjälaki annetaan vielä tämän vuoden puolella. Tämä on kaiken kaikkiaan, niin nämä 23 toimenpidettä ovat tosi tärkeitä ja pitkälti nehän nojaa hallitusohjelmaan, mutta tarkentavat sitä vielä entisestään ja erittäin hyviä asioita on siellä nostettu nyt esille. Ja myös tämä kohta 6, josta aikaisemmin keskusteltiin, niin se on juuri sitä, että hallitus haluaa tehokkaasti torjua toimintatapoja, jolla kiihotetaan syrjintään, vainoon, vihaan tai väkivaltaan yksilöä tai ryhmää vastaan etnisen alkuperän, kansallisuuden, uskonnon tai muun vastaavan tunnusmerkin perusteella. Tämä on tärkeä kohta myös. Joo, tänä vuonnahan suomalainen uskonnonvapauslainsäädäntö täyttää 100 vuotta ja voimme vain ihailla sitä, että jo 100 vuotta sitten poliitikot ymmärsivät, että miten tärkeä demokraattisen yhteiskunnan kivijalka on uskonnonvapaus ja uskonrauha, josta tässä viime aikoina aika paljon keskusteltu. Myös tämä lainsäädäntö omalta osaltaan suojelee tällaiselta uskonnollisen konfliktin tahalliselta provokaatiolta ja ajattelen, että suomalaisessa yhteiskunnassa näitä erilaisia uskontokuntien välisiä suhteita on pyritty monella tavalla edesauttamaan ja rakentamaan sitä ilmapiiriä suomalaisessa yhteiskunnassa, että täällä jokainen saa uskoa ja ilmaista vapaasti vakaumustaan tai olla uskomatta. Ehkä tässä erityisesti vielä kysymyksessä, kun nostitte toimittaja esille tämän juutalaisen seurakunnan, ja tässä toimenpideohjelmassa on todellakin nostettu esille tämä holokaustin kieltämisen kriminalisointi ja myöskin sitten, että tämä vainojen muiston juhlapäivä tai muistopäivä, niin sitä ruvetaan viettämään holokaustin muistopäivänä, niin kuin kansainvälisesti tapahtuu. Ja meillähän on Suomessa valitettavasti ollut näitä juutalaisiin seurakuntiin tapahtuvia, synagogiin tapahtuvia erilaisia ilkivallan tekoja, ja vuonna 2011 alkaneella hallituskaudella ensimmäisen kerran, silloin kristillisdemokraatit oli hallituksessa, niin lähdettiin siitä perusperiaatteesta, että valtio turvaa näiden seurakuntien turvallisuustilannetta, ja näin on tapahtunut, ja uskon, että näin myös jatkossa tapahtuu. Että missään muualla Pohjoismaissahan ei ole ollut tilannetta, että seurakuntien olisi itse pitänyt omasta turvallisuudestaan vastata, ja siinä mielessä niin siinä tulimme ehkä vähän jälkijunassa, mutta olemme tämän asian kyllä selkeästi ymmärtäneet. Nyt aika rientää siihen malliin, että vielä ehditään ottamaan yksi kysymys, ja Helsingin Sanomien Joona Aaltosella taisi olla käsi ensin pystyssä. Ole hyvä. Jes, kiitos. Aaltonen, Helsingin Sanomat. Olisin tuosta rahoituksesta kysynyt. Siinä paperissa viitataan tuohon edellisen hallituksen toimintaohjelmaan ja siitä tehtyyn arviointiin, ja että silloin on todettu, että poliittisen johdon tulisi varata siihen riittävät resurssit, eikä saisi olla vain hankerahoituksen varassa. Ja moititaan hieman ehkä edellistä hallitusta siitä, että oli vain niukasti budjettimäärärahoja siihen varattu. Niin mitenkäs nyt tänä vuonna, minkälaisia budjettimäärärahoja varataan? Puhutaanko tuhansista, kymmenistä tuhansista, sadoista tuhansista euroista? No, lähdetään ensinnä siitä peruslähtökohdasta, eli että me emme lähde nollasta, vaan
luonnollisesti Suomessa yhdenvertaisuuteen, syrjimättömyyteen, rasismin vastaiseen työhön jatkuvasti käytetään rahoitusta, joten se on siellä hallituksen ikään kuin pohjassa. Se, miten niitä nyt allokoidaan nimenomaan näiden toimenpiteiden edistämiseen, niin näistä me sitten yksityiskohdista keskustelemme budjettiriihessä. Mutta se oleellinen huomio tässä yhteydessä on se, että nämä tulevat tänne valtioneuvoston kansliaan ja siis pääministerin alle, jossa näitä hankkeita koordinoidaan. Eli ne eivät mene yksittäisiin sektoriministeriöihin. Niin, pääministeri, jos saan täsmentää, niin se lause pohjautuu edellisen hallituksen ohjelmasta tehtyyn arviointiin, jossa kiinnitettiin tähän asiaan huomiota, ja se on vain nostettu esille, koska se on niin kuin osa sitä arviointia ja myös muita osia arvioinnista otettu niin kuin huomioon niin kuin mukaan tähän analyysiin. Jos vielä saa voisin jatkaa vielä, koska kuten valtiovarainministeri totesi, niin tämä kokonaisvastuu tulee valtioneuvoston kansliaan. Ja kuten jo sanoin aikaisemmin, että me tulemme osoittamaan kaikille niille toimenpiteille, joita tässä ohjelmassa on yhdessä sovittu, niin riittävän rahoituksen. Jos vielä saa koko luokkaa kysyä, puhutaanko tuhansista? Koko luokka tarkentuu varmasti sitten valtiovarainministerin johdolla käydyissä budjettineuvotteluissa, mutta alkuperäinen arvio on 1,5–1,5 miljoonan luokkaa, mutta se tarkentuu. Mutta riittävä rahoitus niille toimenpiteille, jotka tässä on. Kiitos. Kiitos ministereille, kiitos median edustajille ja kaikille tätä tilaisuutta seuranneille. Oikein hyvää päivän jatkoa. Ja tosiaan aineistot löytyy valtioneuvosto.fi-sivuilta. Sieltä voi käydä lukemassa. Tiedotustyössä on päättynyt. Kiitos.